siellä. Oho siis piip piip piip! No niin, sano miten aloitetaan tää video, nimittäin video on jo käynyt. Ai! Joo, Jonne. Tälle aloitetaan Larren perusvideo. Ai. No niin, eli mitä me Larre tänään tehdään? Mikä yllä. On yksinkertainen video. Näin lasku. Idiotismi. Me pitäis varmaan sitten kun me lasket. Ai. Minun näpit on jäässä. Siis me lasketaan tästä. Ja saattaa välillä sitten puhelin lentää hakkeen. Siinä tulee jotain vitsi höyryä, se on varmaan savua, mun puhelin on tulessa. Mä pahoittelen, että mun puhelin on tulessa. Siellä se Larre poika vaan vetää ylöspäin. Vois ottaa jonkun auton videolla. Se menee auto. Se varmaan luulee, että me ilmoitetaan poliisille. Kukas muu? Muu. Jonne idiotismi. Mä pitelen tätä. Vitsi. Noniin ohjaa. Se sitten. Mä en pitele kyllä kiinni mistään, mutta antaa olla. Oli muuten hyvä mäki. Tuli hyvä kuvalaatu. Varmaan tuli hyvä kuvalaatu. Varmasti. Mä en ihmettele, jos et on huono kuvalaatu. Ai. Oiskohan tää video nyt tässä? Ei. Vai vielä yksi mäki vielä. Tää video voi olla tässä, kun tää on niin huono kuvalaatu. Jos katsotte videon loppuun, ootte ihan Jonnea. Että tää on Jonnea, kun te ootte maailman parhaimpia. Joo, no niin. Siinä se Larre poika taas vetelee sitä. Mä kaaduin. Ai, hyvä. Niin tää on sitten kuvattu puhelimella. Nyt lasketaan tuonne. Okei, nyt me lasketaan tonne moottorikelkkaan. Nyt voi tulla vähän parempi kuvalaatu, kun on vähän valoisempaa. Nää! Hyvin tultiin alas. No niin, sä voit taas vetää sen. Me laskettiin hiilistä. Odota! Minulla! No eiköhän tää video ollut tässä. Painakaa laikkia. Larre niin Larre lopettaa tän videon nyt tällä sanalla. Joo. Muistakaa tilata kanavia ja pistäkää aina sitä dislikeä videolle. Joo. No niin, heippa.